Minkä takia sä tai mä muistutetaan meidän ominaisuuksilta meidän omia vanhempia? Mikä on se mekanismi, millä tämä tieto on siirtynyt sukupolvien yli? No vastaus tähän on tietysti DNA, mutta ennen kuin tämä DNA oli löytynyt, niin nämä kysymykset oli tutkijoille täysiä mysteerejä. DNA tunnistettiin tämmöiseksi molekyyliksi, joka kantaa tätä tietoa sukupolvien yli vasta 1800-luvun lopulla, ja sen jälkeenkin meni kymmeniä vuosia tutkijoilla ahkeraa työtä ennen kuin kaikki DNAsta oli saatu selville. Esimerkiksi ihmisen koko perimä saatiin selville vasta 2003. Tällä videolla sukelletaan mun juuriin ja selvitetään se, että mistä mun geneettinen koodi on peräisin. Tämä video on toteutettu yhteistyössä MyHeritagen kanssa, joka on nopea, helppo ja ennen kaikkea turvallinen tapa selvittää oma DNA-karttansa. Historiallisia tietoja, kuten synnyin, kuolin ja avioliittotietoja, sekä historiallisia sanomalehtiä on tietokannassa 12 miljardia. Lisäksi MyHeritagen DNA-tietokanta sisältää 3,9 miljoonan ihmisen DNA-tiedot. Meikäläisen suurimpana motivaattorina tämän testin tekemiseen oli selvittää nimenomaan mun maantieteelliset juureni. Jos sua kiinnostaa sun oma DNAs, niin kato ihmeessä tää video loppuun. Siellä on sulle alekoodi ja mahdollisuus osallistua arvontaan, mistä tällaisen yhden testin voi voittaa. Ihmisen DNA voidaan selvittää mistä tahansa näytteistä, missä on tumallisia soluja. Tällaisiksi näytteiksi sopii esimerkiksi hius, hilse tai veri. Toki veren tapauksessa pitää ottaa huomioon, että itse punasolut on tumattomia, eli se DNA tässä veressä on peräisin tämmöistä rikkoutuneista valkosoluista. No tää testi, minkä mä kohta suoritan, niin siinä DNA-näyte otetaan mun syljestä. No homma alkoi siten, että mä sain MyHeritageltä paketin ja heti alusta paketissa tuli esiin muutama tämmönen ohjeliuska, joka piti sisällään esimerkiksi oman näytteen aktivointikoodin. Lisäksi mukana tuli kirjekuori, jossa nämä näytteet kulkis turvallisesti testauslabraan. Paketissa oli totta kai mukana myös testausastiat, johon suusta otettava DNA-näyte tuli sitten laittaa. Itse tämä näytteiden otto oli todella simppeli ja yksinkertainen prosessi. Kummassakin poskessa pyöriteltiin pakkauksen mukana tullutta pumpulipuikkoa, jonka jälkeen nämä puikot laitettiin kahteen eri tämmöiseen koeputkeen ja se putket suljettiin huolellisesti. Tämän jälkeen koeputket laitettiin kirjekuoreen ja kirjekuori lähetettiin Teksasiin, missä nämä näytteet sitten analysoitiin. Kaiken kaikkiaan hyvin helppo ja nopea toimenpide, aikaa meni ehkä 2 minuuttia. No MyHeritageltä tuli sitten heti tieto, kun nämä mun näytteet oli saapunut sinne testattavaksi ja muutenkin he piti niin kuin aika hyvin kartalla sitä, että missä kohti mennään ja lopulliset tulokset mä sain noin kuukauden kuluttua. Mutta mitä sitten näissä tuloksissa selviää? Se nähdään kohta. Okei, jännitys tihenee. Petteri, valmis tutustumaan etnisyyteesi? Eiköhän me aloiteta. Mä en ole siis kattonut näitä tuloksia etukäteen, mua jännittää oikeasti aika paljon. Okei, 88% suomalainen, kiva. Oisin luullut, että olisi ollut pikkusen enemmän. Mitä? Yli 10% baltti. Okei, sitten vielä joku kolmaskin. Mesoamerikkalainen ja andilainen. Siis tästä mä en ole niinku kuullutkaan. Huhhuh. Kyllä mä sen tiesin, että tässä niinku tulee jotain muutakin kuin suomalaista, mutta en mä nyt olisi olettanut sitä, että mä oon 88,8% vaan suomalainen ja yli 10% baltti. Tää on niinku todella mielenkiintoista. Painetaan tosta, katso koko arvio. Okei, eli joo, tässä näkyy tosiaan noi tulokset. Itä-Eurooppa yli 10%. Tää on siis niinku, tää on todella suuri mysteeri meikäläiselle ja mitäs muuta täältä. No 100% mä oon Petteri Mikkonen, se on kuitenkin ihan hyvä. Ja sitten tällaista latinovertakin löytyy. Aika huikeeta. Mitäs muuta täällä on? DNA-osumat. Okei, tässä näkyy sitten henkilöitä, jotka on tämän DNAn perusteella niin kuin mätsejä meikäläiselle.
Mä toki blurraan nämä henkilöt tästä, mutta aika paljon näitäkin on löytynyt. 29 240 erilaista matchia löytyy. Tästä voisi niin kuin lähteä sitten tutustumaan mun DNA kautta tuleviin serkkuihin. Tässä esimerkiksi ensimmäisessä sanotaan, että ensimmäinen serkku toisen sukupolven takaa. Eli periaatteessa niin kuin aika läheltä niin kuin on tääkin tullut. Mitäs täältä sitten muuta löytyy? Työkalut. Okei, sitten täällä olisi tämmöisiä vaihtoehtoja, mihin mä ehdottomasti perehdyn vielä tulevaisuudessa lisää. Mutta tosiaan siinä on meikäläisen etnisyysarvio. 88,8% suomalainen. Kai se on pakko uskoa, jos testikerta näin sanoo. Tää on kyllä sillä tavalla niin outo tulos, että on niinku pakko kysyä jostain, että porukoilta tai jostain, että mitä ihmettä tää niinku merkittää. Okei, oli pakko pistää heti äitille viestiä, että mikä juttu tää balttilaisuus oikein on, ja äiti osasi antaa aika hyvän selityksen sille, nimittäin hänen sisarensa oli tehnyt sukututkimusta tuossa jo muutamia vuosia sitten, ja siellä oli selvinnyt, että meidän suku olisi peräisin tuolta Georgiasta ja siis entisestä Gruusiasta. Kyseessä on siis valtio Kaukaasiassa Itä-Euroopan ja Aasian rajalta. Ei siis ihan suoranaisesti Baltiasta, mutta sieltä päin, ja mä luulen, että sieltä sitten on matka käynyt tänne kohti Pohjolaa. Ihan sairaan mielenkiintoista, vaikka nämä tulokset nyt ei suoraan ollutkaan ehkä semmosia kuin mä oletin, tai ehkä ne sen takia onkin niin mielenkiintoiset, ja en mä tiedä, tuli jotenkin semmoinen kauhea fiilis, että pitää niinku tutkia enemmän omia sukujuuria, eli mä oon jotenkin ihan fiiliksissä. Jos sua kiinnostaa tehdä tää MyHeritagein DNA-testi, niin videon kuvauskentässä on lisätietoja ja alennuskoodi. Kuten mä myös videon alussa mainitsin, niin joku onnekas voittaa tämän testin itselleen. Miten sä voit osallistua arvontaan? Homma on hyvin yksinkertainen. Me Instagramiin, Petteri Mikkonen, löytyy sieltä meikäläisen tili. Kato viimeisin kuva, siinä löytyy ohjeet. Mitä fiiliksiä tää video sussa herätti? Uskotko sä itse tällaiseen näinkin yksinkertaiseen ja helppoon DNA-testaukseen ja siihen, että sen avulla voi oikeasti selvittää näinkin isoja asioita, niin kuin esimerkiksi tässä meikäläisen tapauksessa? Pistä ehdottomasti omat kommenttis sinne. Lopuksi vielä iso kiitos MyHeritagelle, että mahdollistitte meikäläiselle tämän testin tekemisen. Tää oli oikeasti todella mielenkiintoinen kokemus. Me nähdään taas uuden, totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!